Sieltä maisteri Juno lähtee potkien. Oh, yeah.
Come on.
maalivahtia Henri Heikkilä. Syötteeksi menikin tämä numero 3, Mikko Maldaan. Ajassa 8.39, tervaret Mikael Tirve. Ensimmäinen maali, maalintekijänä numero 16 Topi Luukkala, syöttäjänä Mikko Matinara. Ensimmäistä puolueekaa on pelattu 10 minuuttia.
ja syöttäjänä Mikko Halonen. 11-13 ja tilanne 2-2. Tässä vaiheessa aikalisä Suomen Forssa.
Thank you.
27 tervaretoon ja Ville. Ajassa 18.13. Tervarit kolmas virhe. Tulista tykkiään siinä tilanteessa. Katsotaan kuinka käy. 18.47 ensimmäistä puoliaikaa jäljellä pelattu, eli reilu minuutti jäljellä. Tässä vaiheessa aikalisä, tervarit. Muistakaa, tervarit kahvio, tervarit arvat ja kaikki muut, mitä sieltä löytyy, tukekaa tervareiden toimintaa sitä kautta. Thank you.
näin sitten kävi, että maali hyväksytään. Numero 14, Oskari Tervo tekee maalin, syöttäjänä 4, eli Henri Heikkilä. Ajassa 20.14. Tervarit ensimmäinen virhe. Yleisöä 97, Tervarit kiittää. Ja ihan hetken kuluttua otetaan myös arvajaisvoittonumerot, eli ottakaa arvat esiin. Ja arpavoittajan numerot 39, 89, 67 ja 21. Heti kuluttua uudestaan. Eli arpavoitot 39, 89. 67 ja 21. Onnittelut voittajille. Ajassa 23.16
Sofo, ensimmäinen virhe. Äskeisessä tilanteessa tahaton pusku, jonka seurauksena nyt Henri Heikkilä ottaa hieman lepiä. Hyvä!
Ilves 05 puoli ajalla. Tilanteita edetään 26.47 kokonaisaikaa tästä pelistä pelattuna. Varsinaista peliaikaa ainakin 3-2 tilanne. Ajassa 27.54. Suomen Forssan tasoittaa 3-3. Maalintekijänä 21 Tuomas Hakala ja syöttäjänä Pekka Karjalainen numero 6. Aika hetki, Mikko! Aika hetki, Mikko!
lämmittäviä hetkiä. Ottelun parhaimpia pelaajien palkintolaarissa tänään Tuula Siekkinen sekä Jukka Koaponen. Ajassa 29.05. Sommerforsan kolmas klippi. Katsotaan kuinka käy. 29.34 pelattu 3-3. Paikannut Mikko Baldaar.
ajassa 32.21 Somerofors neljäs virhe. Mitä? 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 Mit
Eino. Hyvä! Alle 5 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Ajassa 35-36 Sofo viides virhe. Ja samassa ajassa numero 20 Jiri-Joonas Kant, varoitus. Ajassa 35-49 Somero Forza Futsal. Aika lisää.
kaukaan lukulle. Ajassa 37.53, tervarit kolmas virhe. Minuuttia jäljellä varsinaista peliaikaa. Hyvä pori, ei tilaa yhtään. Tyhjä maali. Numerolla 16 Topias Luukkala, varoitus. Kyseessä on myös kuudes virhe. Ei ole virhettä, kiitos tuomarille. Ja mikäli Kalevan toimittaja on täällä nyt, niin muista kirjoittaa isoin kirjain, niin jännä peli. Hyvä pois! Hyvä pois! Ahtaalle, ahtaalle, ahtaalle. 30 sekuntia varsinaista peliaikaa jäljellä. Thank you.
erässä 39-54. Tässä vaiheessa tervarit, aika lisää. Ja Sovero Forssan maalintekijä tuohon 4-4 tasoitukseen oli numero 16, Topi Luukkala. Se oli hänen toinen maalinsa tähän otteluun. Ja lisätään syöttöä tuon äskeiseen maaliin, se oli 21. Ja kyseessä on 5 minuutin jatko erännyt tämän jälkeen. Ja virheethän säilyvät joukkueilla sitten tuolla jatkoajalla. Aloitetaan ihan hetken päästä, heti kun saadaan tuo tulostaulu ajanotto kuntoon. Ja kello on valmiina. Näin mennään. Tässä tilanteessahan on, että voittajalle tulee seuraavaksi 2 pistettä, häviäjälle 1 piste. Ja täydet 5 minuuttia pelataan. Sovero Forssa 21, Tuomas Hakala. Punainen kortti. Ja samallahan tuo oli Sovero Forssan 6. virhe. Ja 10 metrin viivalle pallo. Oh, let me call him.
tilanteessa Sopomelaa vajaalla pari minuuttia. Ja maalista sitten puolestaan täydennetään, mikäli sellainen tulee. Sieltä tulikin naapureilta aplodit jo. Loppu minuutti!
Tämähän menee jännäksi. 5-5. Maalintekijänä numero 6 Pekka Karjalainen ja syötteenä 9 Mikko Matinara. 5-5. Siitä eteenpäin, jos ollaan tasassa, niin lähdetään sitten pareittain potkiskelemaan. Ja tilanteita kerrottakoon 30 minuutin kohdalla liikunnan riemu TPK 2-0. GFT, Kylmäkosken Veikot, lopputulos GFTlle 6-1. Puolestaan Mad Max Valkeakoskelta vastaan Tampereelta Ilves. 30 minuutin kohdalla 1-8 Ilveksen johto. Ja 4 alkaneita pelejä ESC vastaan Kampuksen Dynamo 1-2. Ja sitten Siemi Futsal FC Rauma vähän yllättäen 10 minuutin kohdalla 0-1. Ja muistutan yleisöä, Tervareiden ystävyysseura Oulun NMKY eli Ynni pelaa ykkösdivisioonan A-sarjatasoa huomenna koripalloa. Täällä Helsingin Seagulls-sarjan ylivoimainen ykkönen on luvassa täällä vieraana kello 14. Ja hieno uutinen myöskinhän oli se, että Suomen susijengi koripallomaajoukkue valittiin tänään yhdeksi villinkortin saajaksi Espanjassa EM-kisoissa sitten Suomi pelaa. Mutta nyt rangaistuslaukaus Mikko Matinara. Voi ja syöksyä eteenpäin. Fighters!
Matinaro aloittaa maalitehtailun siellä nyt vuorossa Riku Säärärä. Vuorossa Jonas Kant. Ja tervareilta vuorostaan Iiro Vandell. Kahden laukujen jälkeen tasatilanne 2-2. Tomi Kuokkanen potkaisi maalin. Ja tasoittavalla Jarmo Dun. Avausmaalin tekijä tässä ottelussa. Katsotaan kuinka käy. Ja seuraava, eli neljännen kierroksen ensimmäinen potkaisija Jukka Saari. Ja neljännen kierroksen tasoittavalla Jukka Palvala. Ja viidettä, eli tämän aloituskierroksen päättävää, nyt vuorostaan Topi Luukkala. Adrian Ritsvani, viidennen tasoittavaa. Suomalaisessa kunnossa voittoon 5-6.